mua naurattaa tämmöinen virallinen ääni heti. Yes. Ei mitään hätää. Hyvä. Mutta hei Marko, ihana kun sulle tuossa sanoinkin jo, että ihana kun halusit tulla kertoa sun kokemuksen tästä valmennuksesta jotenkin olen tosi kiitollinen siitä, koska ei ole aina niin kuin helppoa tämmöisistä henkilökohtaisista asioista kertoa ääneen, niin ihan tosi mahtavaa, että haluat jakaa. Joo, ei, ja kyllä mä koen, että se oli mulle itselleni niin hyödyllinen, että kyllä mä vahvasti suosittelen ja olen valmis sitä edustamaan myös omilla kasvoillani, että ihan tosi mielelläni kerron kyllä. Ihana juttu. Ja me mietin, että voitaisiin ihan aloittaa siitä, että voisitko kertoa, että vähän niin kuin sitä sun tilannetta ennen tähän valmennukseen lähtemistä, että minkälaisessa tilanteessa sä olit niiden sun urapohdintojen kanssa ja miten ne, niin kuin, se sun tilanne näyttäytyi ja ilmeni siinä sinun arjessa? Joo, no mulla oli semmoinen historia, että mä oon oikeastaan aina vähän niin kuin ajautunut erinäisiin töihin ja koulutukseen. Mä kävin ammattikorkean ja että ne on vähän niin kuin sivunnut sitä, mikä on tavallaan mulle sopivaa tai mulle ominaista, oli sitten koulutus tai työ. Että ne on jollain tavalla, mä oon ollut siinä lähellä sitä, mikä olisi mulle sopivaa. Mutta se ei ikinä aina oli semmoinen kalvava tunne, että ei ole vaan löytänyt sitä omaa paikkaansa. Ja se oli pitkää, se oli tosi pitkää. Se oli jo ihan niin kuin sanoin ammattikorkean ihan parikymppisestä asti. Ja sitten mulla oikeastaan moni asia elämässä sitten kulminoitu sitten lopulta siihen, että mä päätin, että mä otan nyt härkää sarvista. Ja nyt on niin kuin tosi hyvä. Nyt on niin kuin hyvä sauma lähteä selvittämään, että nyt riittää ajelehtiminen. Että nyt aletaan niin kuin menemään siihen suuntaan, mikä on itsellä oikein, mutta että mä tarvitsen siihen apua. Et mä oon jo yrittänyt lukea kaikenlaisia kirjoja ja käynyt ehkä jotain pieniä verkkokursseja, tehnyt kaikkia kyselyitä, urakyselyitä ja tämmöisiä, mutta mikään ei oikein sitten tietyllä tavalla kolahtanut, sanotaanko niin. Sitten mä ajattelin, että pakko ottaa härkää sarvista ja sitten mä kompastuin tämmöiseen alanvaihtajat podcastiin, niin sitä kautta sitten ajattelin, no tässä voisi olla hyvä coach ja hyvä valmennus. Joo, hyvä. Mielenkiintoista kyllä kuulla. Olisiko voinut vielä avata vähän, jos haluat, siis niin kuin just sitä sun arkea, että niin kuin, miltä se tuntui ja minkälaisten jotenkin niin kuin ajatusten ja asenteiden kanssa komppailit? No se oli, mulle itselle se oli semmoista niin kuin ahdistusta ja ahdistus, semmoinen tosi kalvava tunne, just semmoinen, että ei niin kuin levottomuus, että ei vaan niin kuin, että tuntuu, että muut menee ja tekee ja on niin kuin, yksi kaveri on biologi ja toinen on valtiotieteestä valmistunut ja he on niin kuin selvä suunta, sisko opettaja, toinen sisko lentoemäntä, kaikilla oli niin kuin tosi spesifi. Ja mä olin vähän niin kuin semmoinen joka paikka höylä. Joka paikan höylä ja mä halusin niin kuin tavallaan löytää sen oman paikkani. Joo. Oman paikkani. Mä tunsin, että mä en ole niin kuin ollut omalla paikalla. Ja se oli niin kuin se, mikä semmoinen niin kuin epätoivo. Voisi sanoa, että ihan pahimmillaan se oli epätoivo. Joo, kyllä. Ja kyllähän se työ kuitenkin, niin se on niin vahvasti myös sitä, että kuka me niin ikään kuin ihmisenä ollaan, niin sitten jos tuntuu, että se vähän niin ei osu, niin... Jep, kyllä. Se on iso osa identiteettiä. Että joillekin se on enemmän osa persoonaa, jotkut edustaa sitä, jollekin se on vaan rahan hankkimisväline. Mä haluaisin, että se on mulle vähän enemmän. Joo, kyllä. Sitten kun se törmäsit tähän Alanvaihtajat-podcastiin ja sitten meillä vaiheltiin vähän sähköpostia ja sitten meillä oli tutustumuspuhelu ja tämmöinen niin 3-4 kuukauden valmennuskin, niin minkälaisia ne sinun urapohdinnat on nyt? Mikä on erilaista?
Mulla on niin kuin ihan selkeä suunta. Ihan niin kuin, mä tiedän, mulla oli ehkä semmoinen ajatus ennen valmennusta, että se pitää olla se yksi ainut oikea työ tai ura, mikä on just mulle luotu jossain taivaissa. Mutta ei semmoista, mulle itselle semmoista ei ole. Mutta mä tiedän, että mulle on paljon sopivampia paikkoja. Semmoisia, että olisi mulle merkityksellisiä, niin se on mulle oikeastaan niin kuin me tehtiin sun kanssa kartoitus ennen valmennusta, että mistä voisi ajatella, että valmennus on onnistunut. Niin se on just se, että löytyy semmoinen tai se merkityksellisyys on mulle tärkeää. Se, että löytyy paikka, mikä olisi mulle merkityksellinen, oli se sitten mitä tahansa, niin se, että se on mulle merkityksellistä. Ja mä koen, että mä oon löytänyt sen suunnan, mitä kohti kulkee, missä mä uskon, että se merkityksellisyys löytyy mulle. Kyllä, joo, ja me muistan jotenkin tosi elävästi vieläkin sen meidän coaching-session, kun me puhuttiin siitä just, että mikä voisi olla niin kuin se tavallaan sinun jotenkin missio tai semmoinen, mistä se merkityksellisyys sulle tulee, niin oli jotenkin tosi niin kuin ihana, että se tavallaan vähän niin kuin nousi siinä ja sitten se jotenkin muotoutui ja vähän niin kuin loksahti jotenkin paikoilleen. Joo, kyllä. Ja se on hauskaa, että sitten näin jälkiviisaana, niin se niin kuin löytyi loppujen lopuksi. Että mä olin ollut tavallaan, mä olin vähän niin kuin oikeilla jäljellä jo aikaisemminkin. Ja niinhän sitä on, että eihän sitä niin kuin ihminen tavallaan tee mitään, mikä ei ehkä niin kuin täysin sovi. Ja sitä pyrkii tiedostamattaankin tavallaan siihen suuntaan, mikä on itselle sopiva, mutta se pitää vaan tiedostaa ja nähdä, niin sitten sen on huomattavasti helpompi kulkea, mutta se tiedostaminen ja näkeminen on sitten yllättävän vaikeaa. Kyllä, varsinkin yksin, jos sitä yrittää tähtäillä. Yes, Joo, kyllä. Miten sinä huomaat, että sen suunnan ja mission ja merkityksellisyyden lisäksi, niin mitä sinä niin kuin huomaat, että sun ajatuksissa tai käyttäytymisessä tai tunteissa on niin kuin eri tavalla? Mä koen, että mä suhtaudun huomattavasti positiivisemmin mahdollisuuksiin ja tulevaisuuteen. Et huolimatta, että nyt on taloudellisesti aika synkät näkymät maailmalla, niin siitä huolimatta. Silti ajattelee, että kyllä se mun paikka siellä on ja mä pyrin siihen ja olen hakenut nyt ylempään ammattikorkeeseen ja teen verkkokursseja siihen alaan, mikä mua kiinnostaa. Että se on semmoinen positiivisuus ja semmoinen ehkä, että kyllä mä oon hyvä ja mä osaan. Se on se mun slogani. Kyllä, se voisi olla kaikkien meidän muidenkin. Kyllä, koska kaikki on hyviä ja kaikki osaa. Se vaan pitää löytää se oma kulma. Just näin. Ja sitten kans just se, mitä niin kun lopeteltiin valmennusta, niin sulla on hyviä ideoita just kans siihen, että nyt tietää vähän, niin kuin, että keitten ihmisten ja keitten yritysten kanssa niin kuin verkostoitua ja tavallaan niin kuin just vaikka sitä portfolion rakentamista tai niitä case-studeja, että niin kuin tavallaan ehkä voi niin kuin tietyllä tavalla semmoista hälinää niin kuin saapii jotenkin suodatettua pois. Joo, se ehkä ennen valmennusta se oli just semmoinen, ne mahdollisuudet, kun on niin moninaiset, niin sitä niin kuin, vähän niin kuin hukkuukin ne piirakkoon, vähän niin kuin hämmentyy, että no mihin tässä niin kuin pitäisi mennä, ja totta kai sitä oli jotain suuntaa, mistä itse tykkää, tai on miettinyt, mistä on lapsena tykännyt, niin se antaa jotain suuntaa, että mikä voisi olla aikuisena, mutta silti se, niin kuin, se on yllättävän vaikea sitten, ainakin mulle oli löytää se oma kulma yksin, mutta sitten sun kanssa niin saatiin tosi hyvin kirkastettua. Ihana, niin oli. Mitä sä mietit siinä, kun ennen kuin sä lähit valmennukseen? Oliko sulla jonkinlaisia epäilyksiä, vaikka sen jälkeen just kun oltiin juteltu puhelussa,
ja tutustuttu vähän, niin Joo. sulla oli se harkinta-aika. Joo, mulla oli harkinta-aika. On se niin kuin, mulle taloudellisesti iso satsaus. Mutta kertaakaan en ole miettinyt sitä sillä lailla, että vitsi kun ne rahat olisi nyt taas tilillä. En kertaakaan ihan käsi sydämellä, että se on ollut sen armoinen, että niin monia vuosia mä oon sen asian kanssa kamppaillut ja paininut, että tämä oli kyllä täysin sen väärti. Ja totta kai sitä miettii, kun enhän mä tunne sua tai tuntenut sua, että kuinka osaava se on ja niin kuin, pystyykö toi tyyppi auttaa vai eikö se niin pysty. Mutta kyllä sitten aika nopea. Kyllä mä sitä ajattelin, että no, että sitä mistään muualtakaan, mitään professorien kirjoittimia kirjoja, kun olen lukenut, niin ei sieltäkään ole sitten apua tullut. Kyllä mä sitten otin semmoisen, miten se nyt sanoisi? Leap of faith. Niin, jos näin, kyllä. Justiin sen, että kyllä se sitten, niin, ja mä tykkäsin sitä esitteestä, minkä sä lähetit, ja mun mielestä se oli hyvin rakennettu, ja kyllä sitten kun kävi valmennusta läpi, niin kyllä se oli niin kuin on sulle sanonutkin, niin kyllä se on niin miten sen sanoisi, niin jäätävän hyvin rakennettu paketti, että se haastaa hyvällä tapaa, välissä pitää kysyä apua ja välistä jotkut jutut oli tosi helppojakin, mutta kyllä se on semmoinen, että kyllä mä kokisin, että melkein voisi sanoa, että kuka tahansa voisi käydä se, vaikka olisikin kuinka selvä, niin siinä niin kuin pääsee hyvin lähelle itseä. Joo, kyllä. Joo, eikä todellakaan ole niin kuin mikään sillai, tai minä en ainakaan myöskään ota mitenkään kevyesti sitä, että kun joku niin kuin oikeasti luottaa, että se on mulle tosi kunnianosoitus, että lähtee mukaan, niin se on semmoinen, sanoisin, että se on semmoinen yhteistyö aina. Joo, mutta mä tykkäsin siitä, että sulle se ei ollut se valmis, ei missään kohdin sitä, että sä sanoit, että tämä juttu on sun, vaan ne vastaukset löytyy itsestä sieltä, mistä ne kuuluukin löytyy. Ja ne tehtävät ja coachaussessiot ja nämä, niin ne on vaan, ne vaan auttaa, ne tökkii eteenpäin siihen, niin kuin, auttaa sua kaivamaan niitä asioita, mitkä on jo valmiiksi itsessä, mitä vaan pitää sitten löytää. Kyllä. Saa löytyä ne vastaukset, mitä haluaa. Just näin. Joo, ja toi onkin just niin, että eihän tuossa niinku mikään semmoista niinku rakettitiedettä ole. Ja tavallaan niinku varmasti monikin, ja siekin olit niinku niitä asioita just pyöritellyt joistakin näkökulmista jo ennenkin ja aiemminkin. Mut just niinku minun yksi asiakas sanoi hyvin sitä, että hän tarvii sellaisen, joka vähän niin kuin ehkä potkii tietyllä tapaa vähän perseelle, mutta myöskin, että on se semmoinen tietynlainen tilivelvollisuus, vaikkei semmoista, eihän minä niin kuin sinua kuitenkaan niin kuin vaadi, kun se on tavallaan sun oma matka, mutta siinä on se on ehkä se coaching-rooli justiinsa niin arvo. Ja, kyllä, ja mä vertaisin ihan suoraan johonkin fyysiseen harjoitteluun, personal training. Että kyllä sä vaan saat paremmin tehtyä, jos sä vaan löydät semmoisen coachin, mikä sopii sulle, tai personal trainerin, niin kyllä sä saat vaan paremmin tehtyä tehokkaammin. Toki jotkut pystyy tehdä sen itse, mutta väitän, että suurin osa tai ainakin moni niin saa tehtyä paremmin kuin joku on vähän piiskaamassa, tai edes lempeästi ohjaamassa. Niin, kysymässä, että miten tämä sun itsellesi antama kotitehtävä sujui. Joo, kyllä. Jep. Ja vähän niin kuin pitämässä semmoisena tilivelvollisena. Mutta ei ruoskimassa eikä tuomitsemasti, vaan lempeästi ohjaa.
Joo, just näin, just näin. No, me ymmärsin ja taisit tuossa sanoakin, että sulle se just se kaikista tärkein tässä valmennuksessa oli se, että löytyy se oma merkityksellinen paikka tai se, äh, oliko sulla jotain muita semmoisia odotuksia tämän valmennuksen suhteen ja miten sä koet, että ne toteutuu? Ää, no mä toivoin, että mä löytäisin suoraan sen työpaikan, mutta samalla mä tiedostin, että eihän se ei ole vaan mahdollista, tai se on mahdollista, mutta se ei ole siitä valmennuksesta kiinni. Mm. Se on vähän niin kuin taas vertauskuva siihen personal training tai fyysiseen harjoitteluun, että jos nyt valmistautuisi johonkin kisoihin, niin eihän se valmentaja voi niitä kisoja voittaa tai niin kuin, nostaa sitä. niin, tai päästä karsinoissa eteenpäin, vaan se työ pitää tehdä itse. Ja se, vaikka sitä kuinka totta kai haluaisi, että se tipahtaisi syliin, mutta nyt se itselle oli niinku, ehkä just niinku kaiken ytimenä se, että ylipäätään löytää sen suunnan. Mikä on mulle merkityksellistä, niin se oli niinku se, ja se toteutui. Kyllä. Joo, se oli ihana ja muutenkin oli niin kuin ihana olla mukana siinä sinun semmoisessa kasvumatkassa ja siinä, että niin kuin paljon semmoista niin kuin rentoutta myöskin löytynyt siinä. Joo, kyllä. Ja kyllä se on tuonut itsevarmuutta tosi paljon. Tavallaan tiedostaa, että no joo, että niin kuin sanoin, tämä valmennus tuo niin kuin tosi hyvin lähelle itseä. Ja se ei ole pelkästään uraan liittyvää, vaan se auttaa niin kuin ihan ylipäätään elämässä. Sä tiedät, missä sä oot hyvä, missä sä et ole hyvä. Ja sen mukaan on paljon helpompi toimia. Just näin. Ei tarvitse yrittää olla hyvä jossakin, missä niinku tietää jo vähän niinku valmiiksi, että okei, tämä tulee, tulee uuvuttaa. Joo, olkoon sitten ne hyviä, jotka on siinä, neroja. Kyllä, just näin. Joo. Just näin. Se koet, että oli sulle ehkä niinku semmoinen suurin haaste tämän prosessin aikana? No, mulle itselle, mulla on lapsia, jotka asuu mun luona joka toinen viikko, niin kyllä se oli niinku sen sovittaminen siihen palettiin, että siinä oli sitten harrastuskuskauksia ja sun muuta aina lapsiviikolla sillä ei ihan hirveästi työt sitten, niin siinä ei hirveästi pystynyt, että ne piti sitten lapsivapailla viikoilla tai vähän soveltaen sitten tehdä, mutta jos itse valmennukseen, kyllä ne tietyt tehtävät oli haastavia, mutta ne oli niin kuin sillä lailla hyvällä tavalla haastavia, että pisti sut oikeasti miettimään, että vaikka, että mitkä ydinarvot on, niin ei niin kuin, joillekin saattaa tulla helposti, mutta kyllä ne on semmoisia, mitkä ei välttämättä ihan joka päivä mieti. Kyllä ne on semmoisia, mitkä mä halusin selvittää sitten kunnolla, niin ne haastaa mutta sopivalla tavalla. Kyllä ne sitten kirkastui sitten lopulta, mutta niissä tarvii vähän enemmän puntaroida. Just näin, ja varmastikin niin kuin tavallaan se, miten mä oon jotenkin ajatellut tuossakin, että se on niin kuin semmoista, vaatii vähän huokosuutta ja sitten myöskin niin kuin niihin asioihin ja teemoihin palaamista, että se ei ole semmoista, että no niin, nyt tällä viikolla tehdään tämä tehtävä ja sitten se on sille sipulivaa. Joo, kyllä. Ja siitä on tosi kiitollinen, että sä olit niin kuin hyvin ymmärtäväinen siinä. Että ei ollut, että missä ne tehtävät on, missä ne on. Niin, että vaikka sulla on lapset ja kaikki, niin ymmärrän, että eipä mitään, katsotaan, jos ensi viikolla pidetäänkö tämä viikko vaikka vähän semmoista niin kuin, reflektioviikkoa ja muuta vastaavaa, että joustavaa. Kyllä. Joo, ja toi on ehkä semmoinen just, minkä niinku kans jotenkin ehkä olen, että monessa valmennuksessa voi olla tosi jotenkin tarkka semmoinen niin kuin aikataulu, ja totta kai se on niin kuin tärkeää myös niin kuin tässäkin, että tulee sitten tehtyä ne, mutta että kyllähän kuitenkin kun elämä tapahtuu ja on vaativat työt ja sitten on perhe, niin ei siinä voi niin kuin olettaakaan, että
semmoinen niin jotenkin, että nakutetusti vaan tehdään. Joo, ja kyllä mulla oli tärkeää totta kai tehdä ja edetä se, ja se oli hyvä, että on se aikataulu. On se aikataulu, mutta koen, että puoli ja toisin pitää olla se joustavuutta. Just näin. Joo, mitä sinä nyt odotat sun tulevaisuudelta ja tulevalta? Sanoit, että se ei oikein enää niin kuin pelota, vaan se on niin kuin sellainen selkeä, että no niin, että nyt että se on siellä jossain. Minkälaisia asioita sinä odotat? No mulla, niin sanoin, mulla oli se semmoinen kalvava, ahdistava epätoivon tunne. Niin nyt sen tilalla on huomattavasti enemmän toivoa tai ylipäätään toiveikkuutta, positiivisuutta. Ja että nyt se kalvava tunne on muuttunut vain enemmän semmoiseksi tekemisen, voisiko sanoa driviksi tai se ehkä paloksi, että tekisi mieli vaan mennä ja tehdä. Ja pitää silti ottaa sillä lailla maltilla ja yrittää päästä esimerkiksi sinne ylempään ammattikorkeaseen tai että kyllä mä odotan aika paljon odotan aika paljon tulevaisuudelta, että nyt vaan pitää mennä eteenpäin ja tehdä. Just näin. Joo, ja minä odotan kanssa, että mitä kaikkea tuleekaan vastaan. Ja mulla on taas hyviä kontakteja sulle sitten. Okay. Minä tulen linkkaamaan sulle. Se on ihanaa, että niin kun on se selkeä suunta, niin sitten just tulee se semmoinen niin tekemisen meininki, kun pystyy tietyllä tapaa niin hahmottaa myös niitä askeleita, joita täytyy tai haluaa ottaa. Joo, että nyt se on niin kuin nyt on, niin kuin sanoo, kirkastunut se suunta. Se on tavallaan, että sitten kun tietää, mihin mennä, niin se on ihan sama, mitä siinä matkalla on. Niin periaatteessa ei nyt ihan sama, mutta kun on se selkeä suunta, niin sitten siihen pyrkii. Ja kun se on itselle merkityksellinen, niin siihen pyrkii, vaikka välissä olisi juurakkoja ja kiviä ja kaatuneita puutukkeja ja ties mitä tiellä, niin sit sitä kuitenkin pyrkii niiden yli. Sen sijaan, että haahuilee ja eksyneenä menemään. Just näin. Se oli, minä muistan jotenkin niin, kun sanoit just sen, että sinä toivot, että löytyy se suunta, jotta sitten niin kuin kokee jo merkityksellisyyttä siitä, että ponnistelee sitä kohti, niin se kyllä selkeästi jotenkin niin kuin myös paistaa sinusta. Joo, kiva. Kiitos. Hyvä. Mutta ehkä tähän viimeiseksi, niin minä haluaisin kysyä, että mitä sinä sanoisit nyt jollekin, joka tätä videota katsoo ja kamppailee tuolla urajumin kanssa ja etsii sitä omaa suuntaa? Laita Kristiinalle sähköposti. Joo, minä otan vastaan tosi mielelläni. Laita. Kuuntele vaikka muutama alanvaihtaja podcasti. Joku, mikä on ehkä jo vähän ollut kiinnostunut, tai jos on joku ala tai ura, mikä on kiinnostava, niin katso, onko Kristiina haastatellut jotain semmoista ihmistä, joka tekee tai on päässyt siihen. Ja jos se keskustelu herättää jotain semmoista toiveikkuutta, niin laita se sähköposti. Se ei velvoita sinua. Se voi olla, että Kristiina yrittää puoliväkisin sopia jotain puhelua. Jotain puhelua, mutta se puhelu kannattaa ottaa ja tehdä. Ja se kyllä niin kuin suosittelen vahvasti. Se on tosi kovaa. Et varsinkin jos on samalla lailla kuin mulla, että on vuosia ihan parikymppisestä haahuillut menemään ja ajautunut paikasta toiseen. Tai jos on ollut sellainen tilanne, että on tehnytkin jotain mielekästä, mutta se mielekkyys on hävinnyt, haluaisi jotain muuta, niin siinä ei häviä mitään. Että juttelee sun kanssa vartija ja katsoo, että onko sopiva juttu vai ei. Just näin, kyllä. Just näin, ja se on aina niin kuin ihmisen oma päätös, ja jotenkin minä itse ajattelen niin, että eihän tavallaan tämmöinen valmennus niin tarvitse edes johtaa mihinkään alanvaihtoon tai mihinkään radikaaliin muutokseen, vaan niin kuin sä itsekin sanoit just sitä, että se juttu on se, että niin kuin käännetään se katse itseen ja
tunnistetaan, että no missä olen oikeasti sika hyvä ja just löytyy se semmoinen tietynlainen levollisuus ja sitäkin kautta. Joo, se mitä mä ehkä tykkään tai haluaisin tiivistää on se, että jotenkin tämä maailma nykyään on semmoinen, että hirveästi pitäisi vastata toisten odotuksia ja hirveästi annetaan ymmärtää, että pitäisi olla jotain. Että se tulee hirveästi ulkoa se, mitä sun pitää olla. Ja tämä valmennus päinvastoin, se pakottaa kääntää lempeästi, pakottaa kääntää sen katkin sisään, että mitä sä haluat olla. Ei se, mitä sun pitäisi olla ja mitä muut tekee, vaan se, että mikä on sulle oikein. Niin se on mun mielestä se timanttisi asia. Mm-hmm. Kyllä. Itsetuntemusta ei voi viedä kukaan meiltä pois, vaikka niin. Työ katoaisi tai tekoäly tulisi ja veisi kaiken. Ja vaikka tulisi jotain vähän ikävempää palautetta jostain, että sä oot huono niin sä tiedät, missä sä oot hyvä, sen takana on helppo seisoa. Se ei tarkoita, etteikö voisi kehittyä, mutta sen takana on aina helppo seisoa, kun tietää, missä on hyvä ja minne mennä ja mitä tehdä, että kehittyy paremmaksi. Kyllä, se on totta. Joo, mun tulee heti mieleen, että niinku tämän niinku niiden oivallusten myötä, ainakin just itse, niinku jos joku sanoisi, että on huono Excelissä, niin joo, niin on. Niin, kyllä. Jep. Ja se on niinku se itsevarmuus tulee siitä, että ja se taas heijastuu moneen asiaan. Kyllä. Joo. Hyvä. Hei, kiitos ihan tosi paljon. Onko jotakin vielä, mitä haluat tähän loppuun jakaa? No ei oikeastaan, kun mä koen, että mä aika hyvin sain sanottua, että niin kuin on sulle sanonut, niin kiitos sulle. Ei tarvitse enää haahuilla. Just näin. Ihana juttu. Ja palataan asiaan. Jes, tehdään näin.